No niin, morjesta morjesta ja tervetuloa kanavalle. Ja nythän se on taas silleen, että mä palasin tähän kilpasyöntiskeneen takaisin. Ja tässä on pitkästä aikaa ensimmäinen reeni. Ja reeni sisältää, tässä on vielä lämmintä kurkkukeittoa kilo. Elikkä ihan tuore kurkusta tehtyä keittoa. Ja sitten on 0,5 kiloa tomaattia. Sitten on 800 grammaa omenaa. Ja sitten on 337 grammaa kaalia ja litra vettä. Näillä pitäisi nyt tämä reeni mennä, koska en ole pitkään aikaa reenannut. Kyllähän tässä on nyt kilo 800, 2 kiloa 100, 2 kiloa 600, 2 kiloa 700 grammaa melkein plus sitten litra vettä, eli 3 kiloa 700 grammaa. Eli hyvä, jos saa edes kaikkiin menemään. Siinä ja siinä. Muita ottaa tuolle kurkkukeitolle lusikka. Haarvella, että ei oikein voi likittää. Mutta joo, siitä on sille lusikka. Ja tässä on vähän mausteita. Roihun sunrisea. Sitten on poppomiehen Scotch Bonnettia. Ja sitten on Chihulin habanero chiliä. Elikkä näillä saadaan vähän, mä laitan heti tuon habanero chiliä tähän mun kaaliin. Saadaan vähän tulisuutta siitä. Mut joo, ei mitään. Tästä se lähtee taas. Pysykäähän kanavalla ja muistakaa tilata kanava ja jakaa ja sille. Ei mitään, kiitos kaikille kun olette messi. Tulee ihan hyvää kaalia uunissa. Laitoin ihan omat mausteet. Vähän suolaa saa soittis. Enemmän. Sopetit sinä. Että mun pitää laittaa jo latohamma pää. Kyllä. Tää on sit samalla vähän suolaa. Oho. Nyt sitä kyllä tulee. Astiapesukone tuli valmiin. Ei jos tuossa haetaan, olisiko vähän ollut vielä uunissa pidempään, mutta ihan hyvä. Sanoo meikäläinen, joka ei kaalista perusta. Mutta tälleen tää on ihan hyvä. No niin tää on niinku yleensä mulla. Samaan aikaan kun puhuu ja syöpi, niin tulee hengitetty sisään. Mitä aikatavoitettahan tässä nyt ei oo ekassa reenissä, että kunhan nää nyt saa syötyä. Annahan riittääkö puhelimessa kasetti. Eka kertaa teen itse kurkkukeittoa muistaakseni. Emäntä on aina sen tehnyt. Emäntä sen reseptinkin osaan. Tätä oli ihan hyvä tässä kaalista. Kiva reenata tällä kaalilla, kun just tää on näin hyvä. Ja ei ole kaloreita. Ei tule turhia kaloreita. Paitsi mitä nyt tässä vähän rasvaa, tietysti öljyä ja semmoista, mutta pääosin kyllä kevyttä.
tää reeni on ylipäänsäkin aika kevyt, kun tässä on tomaattia, omenaa ja kurkkukeittoa, kurkkua. Oikeastaan kurkku ja vettä. No tulee siihen kermaa vähän, mutta se on 4% fluoran kevyttä ja paksua. Ensimmäinen 337 grammaa done. Vaikka sitten vaikka omenaa. Pirkka omenaa. Kuorinen. Ensimmäinen yhden omenan kuori, mutta en sitten jaksanut kaikki. Kilo on pussi, mutta kun mä poistin ne kalat, niin jää 800 grammaa. Mä otin vahingossa tullut rakastarvii kans omenoita omaa ruokaa. Niin tuota, jätetään siihen vähän. Paljon sulle tarvii jättää? Vähän. Pari tarvii. Yhden omenan kerran. Joo, no tossa on noita. Ota siitä. Kaalea. Se on hyvä. Vähän suolaa lisää. Onko se tätä jo syönyt? Onko se? No, täytyy pitää varans, kun on tommonen suuri syömäri niin taloudessa. Nyt on aloittanut reeni, että saattaa ruuat ruveta häviämään.
kohta loppuu tää puleska. Keittoa tästä. Meni kurkkuun. Kärpäsiä. Nyt tupa jo vähän tuntuu. Kans tuo kurkkukeitto on nestemäistä, niin se löytää tiensä sieltä niin omenoiden välein. Ja nämäkin on aika nestemäisiä. No, siinä meni tomaatit. Nyt olisi enää kilo kurkkukeittoa. Tämä on hyvä. Tämä tulee tilliäkin sitten vielä vähän maustikin. Oh.
tässä mahtuu kaikki. Kymmenen kilo kulkku. Ihanaa olotila taas. Vatsa venyy ja paukkuu. Puoli litraa on mennyt tätä vettä. Tää oli vähän, tässä on litran viivari, niin tää oli vähän enemmän. Mä oon sanonut, että puoli litraa olisi mennyt. Aika lähellä on tuo ruoka, kun yrittää röytä, sinne tulee mukaan. Oho. Oh, hiki tulee. Alkaa tuntua painetta ja tulla peräpäässäkin. Kohta räjähtää paineventtiit.
vähän hiljaiseksi vetää tämän loppuun. Ai, ai, ai. Ei siinä jäänyt kuin ihan tuon verran. Siitä sitten laskelman paljon meni. En mä muista enää itse. Lakalla niin pihalla. 3 kiloa väreinpäin. Hei, kiitos kun katsotte. Oi oi. Nähdään seuraavassa videossa. Mä yritän hetken pitää vielä sisällä. Peace.